Noi la vittua, oisko hoisa jo tai jauti pitä jo tai mukulan epäiti ottaa tyhjille meitä vittua. Laika vaik piuhalle jo tai. Hiilismankkalta ja jauti viitos niin saa. Huuli se hyötys niin saa jo tai voisi maksaa. En laita til mitä kumottaa viituksia. Suosut ja ilman valmonta yns. Uo suotun takia. Nni. Kuuda yle jo tai jos mitä mun nahemmäs. Kuis, hoistaa palailla. Sit mua.